We'll be right back.
pitäisi oikein vetää. No ton perään vaan lunta, semmoista ihan niinku suojalunta, josta lumi myös syövä. Vittu se pakkas tonne repsikan puolelle sen pyörän väliin. Mä kun oikasin, mä tulin nelosella niin paljon, kun se tuli siihen koko matkan, otti kiinni ja paljon. Oikasin, niin se löi paskaa sen pyörän väli täyteen. Mä menin niinku jojopan. Sen langat näin ihan suoraan samassa säteessä sen pellon. Ei noilenu mihin. No se oli semmonen oikea, sit oli vasen kurvi ja se jollain lailla lähti kokonaan raatona menemään. Siellä oli kivi vastassa, siihen toppas. Ei mahtanut mitään, tuli ihan silmille. Se tuli semmoinen, mä en tiedä mikä se oikein, ei vaikea sanoa, mutta ei mitään tehnyt. We'll be right back.
maali vaan. Thank you.
Se on saatana huora. Oi. Ei, mitä meni ihan paljon. Ei, mitä meni ihan paljon.
puolta. Mihin se koukkas? Miten menee? Ensi yö mennään peltiä oikos. Ujakin menee näköjään. Elä tarttu. Kuka on
henkilövahinkoja? No ei tässä sen kummempaa. Thank you.
tielle pomppaa takaisin koneelle. Sieltä! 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 Sieltä!
Kiitos.
kovaa. Siellä on vippikin lepikas. Autotielle. Nyt sattuu kyllä jotakin. Hei hei! Hiljaksi. Kun hinkala pärjää.
Nostaa, että pääsee maaliin!